Lämpimästi tervetuloa Turun Eurooppa-foorumiin ja EU-tutkimuksen ja sen yhteiskunnallisen keskustelun pioneerin Esko Antolan nimeä kantavaan tapahtumaan. Olemme Suomen Pankissa iloisia ja ylpeitä, että saamme jälleen kerran olla mukana järjestämässä tätä perinteiseksi jo muodostunutta tapahtumaa. On mahtavaa olla tänään täällä Suomen Turussa pohtimassa Euroopan unionia ja sen tulevaisuutta. Se vaikuttaa meidän kaikkien elämään joka päivä. Samalla toivotan teidät, hyvä yleisö, striimin välityksellä tervetulleeksi. Tapahtumien striimaus on kyllä yksi parhaista innovaatioista, joita tämä pandemia on tuonut tullessaan. Tätä tapahtumaa voi seurata kotoa tai konttorilta. Tervetuloa! Nimeni on Elisa Nyby ja työskentelen Suomen Pankissa osastopäällikkönä. Juonnan tämän tapahtuman. Aivan kohta pyydän lavalle Suomen Pankin pääjohtajan Olli Rehnin. Hänen aloitteestaan nämä Esko Antola-luennot alkoivat vuonna 2018 ihan ensimmäisessä Turun Eurooppa-foorumissa, jossa pääjohtaja Rehn teki ehdotuksen näiden luentojen aloittamisesta. Ollin jälkeen EU-tuomioistuimen pitkäaikainen jäsen, tohtori Allan Roussas, pitää tämän vuoden Esko Antola-luennon. Siinä hän pohtii, onko Euroopan unioni juridinen suojeluskohde vai muuttuva valtioyhteisö. Kommenttipuheenvuoron pitää Euroopan parlamentin jäsen ja parlamentin varapuheenjohtaja Heidi Hautala. Tervetuloa. Tilaisuutemme loppuu paneelikeskusteluun, jossa Allan, Heidi ja Olli jakavat omakohtaisia näkemyksiään EU:n tulevaisuudessa. Yhdessä Alexander Stubbin kanssa he kirjoittivat liki 2 vuosikymmentä sitten kirjan Minun Eurooppani. Siinä he jakavat visionsa Euroopan unionin tulevaisuudessa. Luin kirjan, kun valmistauduin tähän tilaisuuteen. Kirjassa pohdinta on hyvin rehellistä, teksti on rouheaa, eikä kirosanojakaan olla säästelty. Tänään kuulemme, miten heidän kaikkien visio on kestänyt aikaa, kun Brexit, korona, finanssikriisi on myllertänyt Eurooppaa ja maailmaa. Mutta nyt pääjohtaja Olli Rehn, tervetuloa. Arvoisa yleisö, hyvät ystävät sekä täällä paikan päällä että siellä verkkoyhteyksien päässä. Lämpimästi tervetuloa tähän Esko Antolan nimeä kantavaan tapahtumaan. Suomen Pankki järjestää sen osana Turun Eurooppa-foorumia, josta on itse asiassa tullut Suomen kansallinen Eurooppa-foorumi. Me ollaan Suomen Hässleholm, joka oli tai on Ruotsin vastaava pitkäaikainen perinteikäs Eurooppa-tilaisuus. Onnittelut järjestäjille tästä kunnioitettavasta saavutuksesta, samoin kuin idean isälle valtiosihteeri Matti Antoselle, joka vinkkasi tämän vuotta ennen ensimmäistä Eurooppa-foorumia, ja sitten Anders Blom ja kumppanit lähtivät tätä foorumia viemään eteenpäin. Meillä on ollut ilo olla mukana täällä alusta pitäen Suomen Pankin puolelta. Niin kuin Elisa totesi, Suomen Pankki teki ensimmäisessä foorumissa, Turun Eurooppa-foorumissa, vuonna 2018 aloitteen tästä Esko Antola-luentosarjasta. Ja kerron hieman taustaa tähän ja linkkaan sen myöskin tietysti Euroopan integraatioon ja sen historiaan ja tähän päivään. Valtiotieteen tohtori, dosentti Esko Antola on pitkäaikainen EU-tutkija, jonka vaikutus suomalaiseen Eurooppa-keskusteluun on ollut suuri jo 1980-luvulta lähtien. Ja on hienoa, että tästä luennosta on tullut jo perinne. Muistan monia Eskon kaukokatseisia EU-luentoja Helsingin yliopistolla 1980-luvulla, joita olen tässä foorumissa aiemminkin muistellut.
Erittäin tärkeää pohjatyötä Esko teki, kun hän järjesti EU-kursseja muun muassa toimittajille jo 30 vuotta sitten, kun Suomi vielä kävi neuvotteluja Euroopan talousalueesta ja alkoi vasta harkita EU-jäsenhakemustaan. YYA-pykälät olivat tuolloin vielä toimittajien tuoreessa muistissa, kun yhtäkkiä piti ryhtyä opiskelemaan EU- ja EU-asioita. Eskolla oli tähän erinomainen tausta, koska hän oli jo vuonna 1983 julkaissut kirjan nimeltä Länsi-Euroopan integraatio ja Suomi, punainen kirja A4-kokoa UPin sarjassa, ulkopoliittisen instituutin sarjassa. Tämä kirja pohjusti arvokkaalla tavalla Suomen integraatio- ja Eurooppa-politiikan seuraavien vuosien ja vuosikymmenten agendaa. Minulla on tuo kirja omassa kirjahyllyssäni kesämökillä, sen takia se on täällä mukana, koska se on siellä mökillä, jossa se toimii mainiona referenssinä tuohon vaiheeseen. Kirjoitan itse aika paljon kesämökillä, niin siinä mielessä mulla on osa kirjastoa siellä pienessä pömpelissä, joka on 2x2 metriä, eli 4 neliömetriä suuruinen pikku lainausmerkeissä studio. Mainittakoon, että kirjan toinen tekijä, Ossi Tuusvuori, osallistuu myös tähän tilaisuuteen. Hyvät ystävät, meille on ollut ilo kutsua ja kunnia saada tämän vuoden Esko Antola-luennon pitäjäksi Euroopan tuomioistuimen nyt jo entinen jäsen, Turussa Åbo Akademiassa professorina aiemmin toiminut oikeus- ja valtiotieteen tohtori Allan Ruusas. Olen työskennellyt Allanin kanssa eri vaiheissa ja erityisen tiiviisti vuosituhannen vaihteessa Euroopan komissiossa monia vuosia, jossa Allan toimi oikeuspalvelun varapääjohtajana ja VT-pääjohtajana. Sielläkin häntä arvostettiin suuresti viileän analyyttisen linjansa ja tasapainoisen otteensa ansiosta. Allanista olisikin tullut erinomainen Legal Servicein pääjohtaja, ellei EU-tuomarien mekka eli Luxemburg olisi vienyt häntä mennessään. Se oli komissiolle menetys, mutta Euroopan tuomioistuimelle merkittävä voitto. Allanin esittelmää kommentoi europarlamentaarikko Heidi Hautala, joka on tehnyt pitkän uran Lepakosta, kasvisravintolasta ja Vihreästä liitosta valtioneuvoston jäseneksi ja Euroopan parlamentin varapuheenjohtajaksi. Me olemme Heidin kanssa kulkeneet aika samoja polkuja Helsingin kaupunginvaltuustosta Suomen eduskuntaan ja Euroopan parlamenttiin, ja kumpikin olemme palvelleet sen varapuheenjohtajina. Muistelen erityisellä lämmöllä yhteistä aikaamme 1980-luvun lopulla kansalaisjärjestöjen aika kriittisessä Eurooppa-toimikunnassa, jossa käydyt vilkkaat ja analyyttiset keskustelut olivat pohjustamassa sitä, että kumpikin tahoillamme päädyimme EU-jäsenyyden kannalle. Ja kun muistelemaan ryhdyttiin, ollaan siirrytty jo kansa taisteli, miehet ja naiset kertovat osastolle, niin kerrottakoon sekin, että sekä Allan että Heidi olivat Suomen EU-jäsenyyden alkuvuosina erässä brysseliläisessä ravintolassa kokoontuneen keskustelukerhon Club Franklinin perustajajäseniä. Tämä tuli siitä, että sijaitsi kadulla nimeltä Rue Franklin komission Bellemontin katveessa. Ravintola ei enää ole, se on vaihtunut jo toiseksi, mutta siihen aikaan ihan mainiota safkaa, en kerro ruokalistaa. Club Franklinin perustajajäseniä tosiaan ovat sekä Allan että Heidi, ja olimme nykyisen komission pääjohtaja Timo Pesosen kanssa kaksi muuta perustajajäsentä. Myöhemmin, niin kuin Elisa kertoi, kirjoitimme yhdessä kirjan Minun Eurooppani vuonna 2003, jonka neljäs tekijä oli Alexander Stubb. Me toimme esiin 4 näkökulmaa EU:n kehittämiseen ja perustelimme ne,
Jos kiteyttäisin oikeastaan melkeinpä noiden otsikoiden mukaan tuossa kirjassa, konstitutionalisti Allan, globalisti Heidi, federalisti Alexe ja funktionalisti Olli. Kohta kuulemme, onko näistä syntynyt synteesiä ja millä tavalla aika on näitä eri suuntauksia kohdellut. Luennossaan Allan Ruusas korostaa EU-oikeuden merkitystä vakautta ja oikeutta luovana muutosvoimana, perusoikeudet takaavana ja samalla yhdentymistä ajavana tekijänä. Ja nimenomaan oikeusvaltioperiaate onkin se liima, joka pitää Euroopan unionin koossa. Aina EU:n historian ajan tulevilta jäsenmailta on vaadittu oikeusperiaatteeseen sitoutumista. Entisenä laajentumiskomissaarina voi vakuuttaa, että mahdollisuus päästä EU-jäseneksi on ollut ja on edelleen houkutteleva porkkana näköala, joka kannustaa maita oikeusvaltiota vahvistavien uudistusten toteuttamiseen. Sen sijaan jo jäsenenä olevien maiden valvominen on osoittautunut haastavaksi. Oikeusvaltion kulmakiviä ovat joissakin maissa, kuten Puolassa ja Unkarissa, nakertaneet esimerkiksi tuomioistuimen itsenäisyyden kaventaminen tai lehdistövapauden rajoittaminen. EU:ta on julkisesti arvosteltu heikkoudesta, kun se ei ole pystynyt puuttumaan ripeästi jäsenmaiden väärinkäytöksiin. Vaikka EU:lla on käytössään työkaluja oikeusvaltion periaatteen suojelemiseksi, usein niiden ottaminen käyttöön edellyttää jäsenvaltioiden yksimielisyyttä. Ja esimerkiksi EU-rahoituksen katkaisu ei nykysäännöllä ole juuri mahdollista tai ainakaan helppoa. EU:n budjettia voidaan kuitenkin suojella niin sanotulla ehdollistamisperiaatteella, jos rikkomukset oikeusvaltioperiaatetta vastaan, jossa jäsenmaassa uhkaavat heikentää EU-varojen vastuullista hoitoa. Tätä taustaa vasten on enemmän kuin paikallaan, että suurin osa jäsenmaista, Suomi mukaan lukien, vaatii sitä, että kesällä hyväksytty EU:n elpymispaketti sidotaan oikeusvaltioperiaatteen noudattamiseen. Hyvät kuulijat, ennen kuin päästän Allanin ääneen, vielä tietoisku järjestävän seuran puolesta. Euroopan keskuspankin neuvosto päätti vastikään heinäkuussa EKP-rahapolitiikan strategian uudistamisesta. Tämä meni Suomessa heinäkuun helteillä sangen vähällä huomiolla. Keskeisin muutos strategiassa on inflaatiotavoitteen uusi määritelmä ja se, miten tavoitetta jatkossa päätöksenteossa sovellamme. Vanhan strategian mukainen tavoite alle, mutta lähelle 2% tulkittiin usein katoksi, ylärajaksi, mikä ruokki deflaatiokierteen vaaraa. Uuden strategian mukaan hintavakaus voidaan parhaiten pitää yllä tavoittelemalla symmetrisesti 2% inflaatiota keskipitkällä aikavälillä. Tämä EKP:n uusi inflaatiotavoite on nimenomaan symmetrinen. EKP-neuvosto pitää sekä tätä 2% tavoitetta hitaampaa että sitä nopeampaa inflaatiota yhtä kielteisinä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että uusi strategia tukee sitä, että talous ei juutu pitkäksi aikaa liian hitaaseen inflaatioon. Inflaatio voi väliaikaisesti olla myös tavoitetta jonkin verran nopeampaa. Ja tämä keskipitkällä aikavälillä määritelty inflaatiotavoite mahdollistaa aiempaa paremmin myös muiden kaikille euromaille ja niiden kansalaisille tärkeiden tavoitteiden, kuten täystyöllisyyden painottamisen päätöksenteossa. Toki hintavakautta vaarantamatta. EKP-neuvosto päätti myös ilmastotavoitteiden saavuttamista tukevasta toimintasuunnitelmasta osana rahapolitiikan strategiaa. Siitäkin voimme keskustella tänään paneelissa, jos kiinnostusta riittää. Hyvät ystävät, Allan Ruusasin luennon otsikkoa mukaillen EU ei voi olla mikään paikalleen pysähtynyt juridinen suojelukohde, vaan sen tulee olla ajassa elävä alati kehittyvä valtioyhteisö, jonka on kyettävä jatkuvasti uudistumaan ajan vaatimusten myötä
ja löytämään yhteisiä ratkaisuja yhteisiin eurooppalaisiin ongelmiin. Sen takia EU on olemassa. Ja tämä tulee tehdä oikeusvaltioperiaatetta kunnioittain sekä perussopimuksiin nojautuen ja tai tarvittaessa niitä uudistaen. Me olemme Euroopassa vahvasti riippuvaisia toisistamme, minkä vuoksi on syytä pyrkiä aktiivisesti ja rakentavasti vahvistamaan Euroopan unionin toimintakykyä. Se on Suomen Eurooppa-politiikan pitkä linja, joka pätee edelleen. Hyvät ystävät, nyt pääsetään Esko Antolan luento vauhtiin. Allan ja sen jälkeen Heidi, lava on teidän, sekä tämä fyysinen että virtuaalinen esiintymislava. Kiitoksia ja tervetuloa. Arvoisat osanottajat, hyvät ystävät, ja kiitos kovasti kutsusta ja kiitos aivan liian ystävällistä sanoista, Olli, tuossa alussa. Tämän luennon alustuksen otsikoksi on tosiaan sovittu Euroopan unionin juridinen suojelukohde vaiko alati muuttuva valtioyhteisö. Aluksi olisin kuitenkin palauttanut mieleen vähän 70-luvulla jo käytyjä keskusteluja. Suomen kansainvälisen aseman muutoshaasteista käytiin nimittäin jo silloin ja tilanteen arkaluonteisuudesta huolimatta varsin vilkaista keskustelua ja tosin voittopuolisesti julkisuuden valokeilan ulottumattomissa. Turussa monella tapaa antoisan keskustelufoorumin tarjosi yliopistoalueen läheisyydessä toimiva ravitsemusliike Hämeen portti. Kun me muut keskustelijat pysyimme aika tiukasti vielä Suomen ja Neuvostoliiton välisten suhteiden, pohjoismaisen yhteistyön ja tai Neuvostoliiton ja USA:n välisten suhteiden viitekehyksissä, Esko Antola korosti Eurooppa-politiikan kehittämisen tarvetta myös Suomessa. Hän ymmärsi aikaisemmin kuin moni muu Euroopan talousyhteisön kasvavan merkityksen ja eurooppalaisen taloudellisen ja poliittisen integraation väistämättömyyden. Eskon vuonna 1980 valmistuneen väitöskirja otsikkona on Political Harmonization of Economic Integration. Vuotuisen Esko Antolan luennon järjestämisestä tässä Turun Eurooppa-foorumissa on toivottavasti tulossa todellinen perinne. Toinen turkulainen, joka ymmärsi, mitä tuleman pitää, oli oikeustieteisen tiedekunnan professori Kari Joutsamo, jonka EU-tuomioistuimen ennakkoratkaisumenettelyä koskeva väitöskirja julkaistiin jo vuonna 1979. Jo 3 vuotta aikaisemmin hän oli yhdessä itse asiassa Esko Antolan kanssa julkaissut pienen teoksen Integroituva Länsi-Eurooppa, organisaatiot ja politisoituminen. Kari Joutsamon muiston kunniaksi laaditussa kokoomateoksessa Karin kuvan alla on teksti Hän toi Eurooppa-oikeuden Suomeen. Myöhempi integraatiokehitys ei varmaankaan tullut ainakaan Esko Antolalle suurena yllätyksenä. Vuoden 1986 Euroopan yhtenäisasiakirja, niin sanottu Single European Act, vuoden 1992 Maastrichtin sopimus ja näitä seuraavien sopimusmuutokset toivat mukanaan EU:n sekä toimialaa, toimivaltaa että instituutioita koskevia merkittäviä muutoksia.
Samalla EU on kehittynyt alun perin 6 jäsenvaltion talousyhteisöstä 27 jäsenvaltion poliittis-taloudelliseksi valtioyhteisöksi. Nimikin tietysti muuttuu, niin kuin hyvin tiedämme, Euroopan talousyhteisöstä, Etystä ja Euroopan yhteisöstä sen jälkeen, eli EU:stä Euroopan unioniksi. Toimiala on laajentunut siinä määrin, että minusta tänään on vaikea keksiä aloja, jotka olisivat kokonaan EU:n tehtävien ja toiminnan ulkopuolella. Toimivallan osalta voidaan mainita esimerkkeinä määräenemmistöisen lainsäädäntömenettelyn yleistyminen ja kansainvälisen kauppapolitiikan alan laajentuminen, viimeksi mainittu Lissabonin sopimuksen myötä. Näihin kehityspiirteisiin liittyy Euroopan parlamentin merkityksen kasvu. Institutionaalisen kehityksen puolella tulevat mieleen myös EU-virastojen yleistyminen. Niitähän on tänä päivänä jo lähes 40 joukossa, varsin tärkeä kemikaalivirasto Helsingissä. Samalla EU-tuomioistuimen toimivalta on laajentunut siten, että sitä koskevia rajoituksia tapaa enää lähinnä vain niin sanotun yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan alalta, mutta siltäkin osin rajoitetusti. Eli EU-tuomioistuimen toimivalta tänään osittain jo ulottuu myös tähän yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan ja takuulla yleisemmin Euroopan unionin ulkosuhteisiin. Tämän muutosvoiman perimmäiset syyt ovat varmaankin etsittävissä teknologisesta ja taloudellisesta kehityksestä. Välittömämmin kehitykseen vaikutti ylärakenteen tekijät, kuten historian antamat opetukset, tietysti maailmansodat ja eurooppalaisen identiteetin kehittyminen. Jälkikäteen katsottuna kehityksen ei olisi pitänyt tulla erityisenä yllätyksenä kenellekään. Jo toukokuun 9. päivänä 50 annettu Schumanin julistus sisäsi tärkeitä osviittoja. Hiili- ja teräsyhteisön perustaminen merkitsisi ja lainaan ensimmäistä askelta kohti Euroopan liittovaltiota ja perustan luomista Euroopan liittovaltiolle, joka on pysyvän rauhan edellytys. Mehän emme vielä ole tietysti siinä, mutta kyllä matkalla. Integraatioprosessin dynamiikkaa kuultaa läpi myös voimassa olevassa oikeudessa, jos sallitaan tämmöinen juristin kommentti. Euroopan unionista tehdyn sopimuksen ensimmäisen artiklan mukaan sopimus merkitsee uutta vaihetta ja lainaan yhä läheisemmän Euroopan kansojen välisen liiton luomiseksi. Lainaus päättyy. Tämän tunnetun Ever Closer Union-lausekkeen poliittinen ja symbolinen merkitys tuli selväksi Brexitiä edeltävissä neuvotteluissa EU:n ja Yhdistyneen kuningaskunnan välillä. Pääministeri Cameronhan ajoi ja sai läpi kirjauksen, jonka mukaan viittaukset yhä läheisemmän Euroopan kansojen liiton luomiseen eivät olisi koskeneet Yhdistynyttä kuningaskuntaa. Poikkeussääntö ei luonnollisestikaan toteutunut. Sen hyväksyminenhän olisi edellyttänyt maan jäämistä EU:n jäseneksi. Tapausta voidaan nähdä osoituksena siitä, että Englanti, ja puhun nyt tarkoituksella Englannista enkä Yhdistyneestä kuningaskunnasta, ei ollut koskaan henkisesti liittynyt Euroopan unioniin nimenomaan poliittisena projektina. Brexit-kansanäänestyksen tulos, joka mielestäni oli täysin ennakoitavissa, vastasi siten Englannin kansan enemmistön ja poliittisen eliitin kuvaa EU:sta, kun havahduttiin siihen,
että EU:sta oli tullut paljon muuta kuin vain vapaakauppa-alue, jäsenyys ei enää maistunut. EU:n perusluonteeseen nimittäin kuuluu muutos. Siinä mielessä yhteisö on ilman muuta tämän esitelmän otsikon sanoin alati muuttuva valtioyhteisö. EU:n valtiosääntöä koskevassa oppikirjassa olen itse puhunut liikkuvasta maalista eli moving targetista. Voidaan kysyä, mitkä tahot ja instituutiot ovat olleet avainasemassa muutosten läpiviemisessä. On totta, että Luxemburgin tuomioistuimella on ollut tärkeä rooli EU-oikeuden jäsentämisessä yhtenäiseksi oikeusjärjestelmäksi. Tuomioistuin on pitkälti ratkaissut kysymykset EU-oikeuden välittömästä oikeusvaikutuksesta ja etusijasta kansallisella tasolla, perusoikeuksien asemasta EU:n oikeusjärjestyksessä sekä jäsenvaltioiden velvollisuudesta ylläpitää tehokkaita oikeuskeinoja EU-oikeuden täytäntöönpanemiseksi ja jäsenvaltioiden vahingonkorvausvastuusta EU-oikeuden rikkomuksista. Tämä oikeuskäytäntö sijoittuu ajallisesti jo 60-, 70- ja 80-luvulle, eli aikaan, jolloin poliittiset suhdanteet eivät mahdollistaneet perussopimusten kehittämistä. On kuitenkin korostettava, että tuomioistuin ei tällöinkään juuri myötävaikuttanut EU:n toimialan laajentamiseen, vaan oikeuskäytännössä otettiin ennen kaikki kantaa kysymyksiin, jotka koskivat oikeusnormien toimivuutta nimenomaan oikeusjärjestelmän vinkkelistä katsottuna, ja jotka joka tapauksessa oli ratkaistava suuntaan tai toiseen. Sen jälkeen on selvää, että painopiste on siirtynyt unionin toimialan ja tehtävien laajentamiseen nimenomaan perussopimuksia muuttamalla ja kehittämällä. Yhtenäisasiakirjaa ja Maastrichtin sopimusta seurasivat vuoden 1997 Amsterdamin sopimus, vuoden 2001 Nizzan sopimus ja vuoden 2007 Lissabonin sopimus. Ne tulivat kaikki voimaan 2 vuotta myöhemmin allekirjoittamisesta. Mainittujen virstanpylväiden lisäksi perussopimusten joitakin yksityiskohtia on muutettu esimerkiksi EU:n laajentumisen yhteydessä, eli uusien jäsenvaltioiden liittyessä unioniin. Perussopimusten muuttaminen, niin kuin tiedämme, edellyttää joitakin vähemmän tärkeitä poikkeuksia lukunottamatta jäsenvaltioiden yksimielisyyttä. EU-tuomioistuimilla ei näissä asioissa ole osaa eikä arpaa. Tietenkin myös yksityiskohtainen lainsäädäntö ja muut perussopimusten nojalla laaditut säädökset, niin sanottu johdettu oikeus, juristin sanoen, ovat myötävaikuttaneet unionin kehitykseen. Esimerkiksi vuonna 2009 tai 2008-2009 puhjenneen velkakriisin, pankkikriisin yhteydessä luodut mekanismit ja instituutiot sekä pankkiunionin käynnistäminen tapahtuvat pitkälti hallitusten välisin päätöksin ja johdetun oikeuden keinoin, eikä niinkään perussopimuksia muuttamalla. Uusi elvytyspaketti, kai niin kuin Suomessa yleisesti sanotaan elpymispaketti, minusta se on elvytyspaketti, koska sen tarkoituksena on elvyttää, sitten näemme, seuraako siitä elpymistä. Uusi elvytyspaketti, johon vielä palaan, nojautuu pelkästään johdetun oikeuden, eli asetusten ja direktiivien sääntöihin. Lainsäädäntö syntyy nykyään miltei aina Euroopan parlamentin ja jäsenvaltioiden hallitusten ministereistä koostuvan neuvoston yhteispäätöksellä. Toisin kuin yleisesti kuvitellaan, komission rooli rajoittuu lainsäädäntöehdotusten tekemiseen, ja ehdotukset yleensä muuttuvat, toisinaan torjutaankin lainsäädäntöprosessissa. Myös toisin kuin yleisesti kuvitellaan, suurin osa lainsäädäntöaloitteiden alkuperäistä ideasta ei synny komission virkamiesten päissä, vaan laajemman keskustelun tuloksena, jolloin aloite voi tulla esimerkiksi Euroopan parlamentin tai sen jäsenten
jäsenvaltioiden hallitusten ja tai kansalaisyhteiskunnan taholta. Valitettavasti Euroopan parlamentille ei vielä ole annettu itsenäistä lainsäädäntöaloiteoikeutta, joskin tilanne käytännössä on monivivahteisempi. Parlamentin aloiteoikeuden vahvistamisen rinnalla kansalaisaloitteiden edellytyksiä voitaisiin mielestäni helpottaa. Kaikkien EU-säädösten yhteensopivuus perussopimusten perusoikeudet mukaan luettuna kanssa voidaan jäsenvaltioiden tai EU:n toimielimen toimesta saattaa Luxemburgin tuomioistuimen käsiteltäväksi. Tuomioistuin ei suinkaan aina siunaa poliittisten toimielinten hyväksymiä säädöksiä. Tuomioistuin useita kertoja kumonnut lainsäädäntötoimia ja vielä useammin alemmanasteisia säädöksiä, kuten komission antamia täytäntöönpanopäätöksiä. Tuomioistuin on yksilö voi kyllä nostaa kanteen häntä koskevien EU-päätösten kumoamiseksi, mutta mahdollisuudet nostaa kanteita unionin tuomioistuimissa lainsääntötointen tai muiden yleisluonteisten säädösten kumoamiseksi ovat hyvin rajoitetut. EU-tuomioistuimen toimivaltaa täydentää kuitenkin kansallisten tuomioistuinten rooli. Suurin osa itse asiassa EU-oikeutta koskevista soveltamis- ja tulkintaratkaisusta tehdään kansallisella tasolla tuomioistuimissa, mutta myös kansallisissa viranomaisissa. Kansallisen tuomioistuimen tai viranomaisen edessä yksilö voi aina vedota siihen, että asiassa sovellettava EU-säädös on perussopimusten vastainen. Kansalliset tuomioistuimet ovat itse asiassa elimellinen osa EU:n tuomioistuinjärjestelmää. Ne ovat myös horisontaalisessa yhteistyössä keskenään niin sanotun vastavuoroisen luottamuksen periaatteen pohjalta. Siksi Puolan ja Unkarin hallitusten väite siitä, että kysymys kansallisten tuomioistuinten riippumattomuudesta ja puolueettomuudesta ei kuulu EU:lle, lepää kestämättömällä pohjalla. Jos kansallinen tuomioistuin pitää EU-säädöksen laillisuutta kyseenalaisena, se ei voi itse päättää, ettei säädöstä saa soveltaa, vaan sen tulee saattaa tämä kysymys EU-tuomioistuimen arvioitavaksi. Ratkaisu ei suinkaan perustu ajatukseen siitä, että EU-tuomioistuimen jäsenet olisivat määritelmällisesti kansallisia tuomareita viisaampia. Sen motiivina on yksinkertaisesti EU-oikeuden yhtenäisyyden vaatimus. Jos EU-säädös olisi voimassa joissakin jäsenvaltioissa ja jätettäisiin soveltamatta toisissa, tuloksena olisi tietenkin oikeudellinen kaaos ja viime kädessä eksistentiaalinen uhka EU:n olemassaololle. Siksi Saksan perustuslakituomioistuimen ratkaisu viime vuoden toukokuulta, jonka mukaan sekä Euroopan keskuspankin että EU-tuomioistuimen EKP:n arvopaperien osto-ohjelmaa koskevat päätökset ylittivät niiden toimivallan, ei ole linjassa EU:n lainkäyttöjärjestelmän kanssa. Ratkaisu ei myöskään ole itse asiassa linjassa jäsenvaltioiden yhdenvertaisuuden periaatteen kanssa, koska se näyttää nojaavan ajatukseen siitä, että Saksan perustuslakituomioistuimella olisi jollakin tapaa erityinen ja itsenäinen oikeus omaksua EU-oikeuden tulkintoja, joilla voi olla kauaskantoisia vaikutuksia paitsi unionille itselleen, muillekin jäsenvaltioille. Perustuslakituomioistuimen ratkaisua tervehtivät hurraa huudoin Puolan ja Unkarin vallassa olevat hallitukset. Edellä sanottu ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö oikeusvaltioperiaatteen kunnioittamisesta pitäisi kantaa huolta myös EU:n toimielinten päätöksenteossa. Elpymispakettia, nyt käytän tätä elpymispaketti-sanaa, koskevassa suomalaisessa keskustelussa saimme lukea ja kuulla, ettei unioni kunnioita omia sääntöjään. Väite perustui näkemykseen, jonka mukaan EU:n perussopimukset kieltävät lainanoton. Ratkaisua pidettiin eräällä taholla uutena esimerkkinä siitä, että unionin perustamissopimusten määräyksiä tarvittaessa venytetään yli sallittujen rajojen. Yksityiskohtiin
tässä alustuksessa, mutta voimme palata keskustelussa siihen menemättä. Voidaan todeta, että lainanottoa elpymispaketin tarkoittamissa tilanteissa ja siinä olevin ehdoin, siinä on nimittäin aika tiukkoja ehtoja, pitivät perussopimusten mukaisena sekä komission että neuvoston oikeudelliset yksiköt, jotka yleensä eivät ole samaa mieltä muuten asioista, sekä 27 jäsenvaltion hallitukset. Suomessa eduskunnan kuulemista asiantuntijoista valtaosa oli tällä kannalla. Eriäviä mielipiteitä toki esiintyi muun muassa eduskunnan perustuslakivaliokunnan piirissä. Tilannetta ei voi pitää todistuksena siitä, että EU ei noudata omia sääntöjään. Kyse on unionin perussopimusten erilaisista tulkinnoista. Vastaavia tulkintaerimielisyyksiä syntyy silloin tällöin, johtuen osittain siitä, että perussopimukset muodostuvat verraten hajanaisen kokonaisuuden, johon kuuluu sekä tulkinnalle alttiita tavoitteellisia yleismääräyksiä, joitakin edelleen aukkotapauksia, että myös varsin yksityiskohtaisia säännöksiä. Toisaalta unionin tuomioistuinten oikeuskäytäntö sekä poliittisten elinten niin sanottu orgaanikäytäntö ovat selventäneet monia tulkintakysymyksiä. On mielestäni harhaa kuvitella, että EU:n perussopimusten tai sen perusteella annetun lainsäädännön ja muun normiston tulkinta eroaisi radikaalisti Suomessa säädetyn normimateriaalin tulkinnasta. Unionin tuomioistuimet Luxemburgissa, niitä on kaksi, noudattavat itse asiassa varsin perinteistä tulkintalinjaa, joka lähtee säädöksen sanamuodosta ottaen tarvittaessa huomioon myös sen normatiivisen yhteyden sekä tavoitteet. Tosin osa perussopimusten säännöksistä on, kuten jo edellä totesin, hyvin yleisluonteisia tavoitenormeja, jotka ovat erilaisille tulkinnoille alttiita. EU:lle leimaa antava muutosdynamiikka on ikään kuin sisään rakennettu perussopimuksiin. Toisaalta myös Suomen perustuslakiin sisältyy lukuisia tulkinnanvaraisia säännöksiä. Muutamia esimerkkejä. Milloin toimivallan siirtäminen EU:lle on niin merkittävä, niin kuin sanotaan, että se vaatii 2/3 enemmistön eduskunnassa annetussa äänissä. Tämähän oli ajankohtainen kysymys. Entä milloin lainsäädös on ilmeisessä ristiriidassa perustuslain kanssa, jolloin tuomioistuimen on annettava etusija perustuslain säännökselle? On myös kysytty, varsinkin tänä päivänä, olisiko koronapassin säätäminen ehdoksi sille, että yksilö voi mennä ravintolaan perustuslain 6. pykälässä säädetyn yhdenvertaisuuden periaatteen vastaista. Tulkinnan merkitys korostuu myös vanhassa vuoden 19 hallitusmuodossa. Siinä olevaa lisäbudjetin välttämättömyysedellytystä alettiin käytännössä tulkita kysymykseksi lisäbudjetin tarkoituksenmukaisuudesta. Suomessa perustuslain tulkinta on pitkälle uskottu poliittisesti kokoonpannulle elimelle, eli eduskunnan perustuslakivaliokunnalle, jonka jäsenillä ei ole tuomarin vastuuta eikä mahdollisuutta pyytää ennakkoratkaisuja EU-tuomioistuimelta. Unionin tasolla pääpaino on riippumattomien tuomioistuinten suorittamassa normikontrollissa, jota täydentää muun muassa komission ja neuvoston suhteellisesti itsenäisten oikeudellisten yksiköiden rooli. Omien kokemusteni perusteella, niin kuin Olli palautti mieleen, olin komissiossa 90-luvun loppupuolella, olen jopa taipuvainen uskomaan, että juridiikka toisinaan näyttelee jopa tärkeämpää roolia unionin kuin jäsenvaltioiden Suomi mukaan luettuna toiminnassa. On joka tapauksessa vaikea ymmärtää, miksi unionin normikontrollijärjestelmä olisi Suomen järjestelmää selvästi heikompi. Suomen eduskunnan valiokunnan varaan rakennettu järjestelmä muuten poikkeaa selvästi muiden jäsenvaltioiden normikontrollijärjestelmistä.
On toki lopuksi myönnettävä tai ehkä toistettava, että EU:n perussopimusten tulkintaa eivät helpota niihin sisältyvät tavoitteelliset yleislausekkeet ja yleiset periaatteet. Tätä voimassa olevan oikeuden sisäänrakennettua dynamiikkaa ei voi normien soveltamisessa ja tulkinnassa sivuuttaa. Silloinhan sivuutettaisiin voimassa olevan oikeuden sanamuoto. Toisaalta on tärkeää, että EU vaalii oikeuden kunnioittamista sekä unionin että jäsenvaltioiden tasolla. Vaikka EU dynaamisesta luonteestaan johtuen ei ole varsinaisesti juridinen suojelukohde, sitä voinee pitää alati muuttuvana, mutta oikeusvaltioperiaatteen varaan rakennettuna valtioyhteisönä. Ja sitten, hyvät kuulijat, lopuksi ja väärinkäsitysten välttämiseksi. En ole pyrkinyt vastaamaan kysymykseen siitä, onko Euroopan unioni riittävän vahva. Tätä teemaa käsiteltiin viikko sitten pidetyssä ulkopoliittisen instituutin järjestämässä seminaarissa Helsingissä, jossa pääjohtaja Rehn myös oli pääpuhuja. Tai onko kaikki hyvin EU:ssa? Tyydyn vain toteamaan, että mielestäni EU ei ole erityisen vahva. Jos katsomme, mitä Kabulissa ja sen lentokentällä tapahtuu tänään, niin tämä huomio tulee eittämättä mieleen. Minusta tasavallan presidentti oli oikeassa siinä, kun tarkastellaan, miten asioita pitäisi olla. Jutta Urpilainen, joka vastasi tähän, että he ei voitu tehdä muuta, oli ehkä oikeassa siinä, mikä realiteetti on tänä päivänä. Mutta juuri tuo realiteetti osoittaa, että EU ainakaan ulkosuhteessa ei ole erityisen vahva. Olen myös sitä mieltä, että kaikkea ei ole läheskään hyvin EU:ssa. Kysymys siitä, mitä kaikkia muutoksia EU:n perussopimuksiin ja lainsäädäntöön olisivat tarpeet tilanteen korjaamiseksi, on toisen esitelmän väärtti, mutta voimme varmasti jatkaa sitä keskustelua paneelissa. Sikäli kuin EU:n kehittämiseen ja vahvistamiseen tähtäävistä korjausliikkeistä päästäisiin yhteisymmärrykseen, saisimme jälleen kerran uuden osoituksen siitä, että unioni todellakin on alati muuttuva valtioyhteisö. Kiitoksia. Lämmin kiitos. Hyvät Esko Antola, luennon osallistujat. Allan Ruusas, juhlaluennoitsija ja isäntämme Olli Rehn. On suuri kunnia päästä kommentoimaan Allan Ruusasin juhlaluentoa. Se on erittäin rikas ja monitahoinen. Näin lainsäätäjän, eurooppalaisen lainsäätäjän näkökulmasta esitän siitä joitakin lähinnä oikeudellisia havaintoja. Todellakin EU:n integraatiokehitys on jatkanut Antolan ennustamaan suuntaan siirtyen yhä enemmän taloudellista politiikkaan, mutta tiukasti taloudellisella perustalla. Voin mainita, että itselleni merkityksellinen oikeudellinen etappi oli Euroopan yhtenäisasiakirja 1986 ja erityisesti sen nojalla annettu Cassis de Dijon-ratkaisu. Siis viinimarjalikööri, jota en muuten koskaan ole maistanut. Siitä tuli jonkinlainen käännepiste omassa EU-ajattelussani, nimittäin tajusin, että sisämarkkinat ja niiden 4 vapautta olivat tärkeät, mutta yhtä tärkeää on, että niille luodaan ympäristölliset ja sosiaaliset rajat. Ja näinpä sitten hetken päästä ryhdyttiinkin luomaan sisämarkkinoille ja sen 4 vapaudelle yhteistä ympäristöpolitiikkaa, ja niin tämä EU vei minutkin mennessään. Allan Ruusas toteaa, että EU:n toimiala on laajentunut siinä määrin, että on tänään vaikeaa keksiä aloja, jotka olisivat kokonaan EU:n tehtävien ja toiminnan ulkopuolella. Juuri näin. EU:n tehtäviä ja toimintaa myös kritisoidaan Suomessakin.
Oli kyse sitten EU:n elpymis- tai elvytyspaketista tai metsäpolitiikasta, saamme usein kuulla, kuinka EU on ylittänyt toimivaltansa. On tietenkin tärkeää käydä keskustelua EU:n toimivallasta, sen roolista, tehtävistä ja vastuista, mutta kyllä Brysselissä nähdään hyvin sekin, että ne, jotka innokkaimmin kiistävät EU:n toimivallan, ovat niitä, jotka vastustavat itse esityksen sisältöä. Ongelma ei siis välttämättä ole menettelytapa, prosessi, vaan esitysten sisältö. Viimeinen keskeinen politiikkalohko, joka ei ole yhteisöllistetty Euroopan unionissa, on yhteinen ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspolitiikka. Siinä EU:n toimivalta on hyvin rajallinen ja Euroopan parlamentti vieläkin rajallisempi. Afganistanin viime päivien tapahtumat ovat saaneet meidät kaikki kysymään, missä on EU, siis ei ainoastaan presidentti kysy tätä, kun eurooppalaiset ja jopa EU:n omat työntekijät ovat uhattuna ja meidän yhteistyökumppanimme Afganistanissa. Sanoisin, että kriisin hetkellä EU:hun kohdistuu odotuksia, joihin se ei ainakaan nykyisellään pysty vastaamaan. Ja arvelenkin, että ulko- ja turvallisuuspolitiikka ei jää erikoisasemaansa hallitusten väliseksi kentäksi, vaan EU:n toimivaltaa ja päätöksentekoprosessia myös sillä saralla tullaan piankin tarkastelemaan. Strateginen autonomia, jota EU tavoittelee, on nimittäin vain kuvajainen. Allan Ruusasin huomio määräenemmistöisen lainsäädäntömenettelyn yleistymisestä ja Euroopan parlamentin merkityksen kasvusta on tärkeä. Nimittäin samalla on myös vahvistunut kansalaisten rooli, päätöksenteon avoimuus ja legitimiteetti. Tässä yhteydessä Allan Ruusas on ollut tarpeettomankin vaatimaton, koska haluaisin nostaa erityisesti esiin sen valtavan ison harppauksen avoimuudessa, jonka 20 vuotta sitten hyväksytty avoimuusasetus toi. Ja siinä sen täytäntöönpanossa EU-tuomioistuimella on ollut verraton rooli. Avoimuus on tärkeässä roolissa myös Allan Ruusasin mainitseman eurooppalaisen identiteetin kehittymisessä. Siis avoimuuden ja kansalaisvaikutusten vaikutusmahdollisuuksien lisäämisellä on suora yhteys EU:n olemassaolon oikeutukseen, sen demokraattiseen legitimiteettiin. Eurooppalainen kansalaisaloite on ollut merkittävä avaus kansalaisten vaikutusvallan kasvattamiseen, jonka taannoisen tulevaisuuskonventin puheenjohtaja Giscard d'Estaing tiettävästi nieli, kun oli kirjoituttanut päätösasiakirjan sisällysluetteloon otsikon osallistava demokratia, ja tälle sitten jotkut keksivät oivaa sisältöä kansalaisaloitteen. Menettely on ollut kansalaisten kannalta tarpeettoman hankala, mutta sitä on helpotettu yhteistyössä kansalaistoimijoiden kanssa. Komissio on tunnistunut paineen ottaa kansalaisten aloitteet vakavasti, ja tuore esimerkki on monia kansalaisia tuskastuttava tuotantoeläinten kaltoinkohtelu, häkkikasvatus. Tätä koskeva kansalaisaloite on ollut menestys, kun myös Euroopan parlamentti asettui sen tueksi, ja pian komissio ilmoitti antavansa asiasta lähivuosina lakiesityksen. Allan Ruusas toteaa, etteivät EU:n säädökset suinkaan synny komission virkamieston päässä, vaan laajemman keskustelun ja impulssien tuloksena. Vaikka tosiaan Euroopan parlamentilla ei vielä ole lakialoiteoikeutta, sillä on monia erilaisia tapoja inspiroitua kansalaisten näkemyksistä ja inspiroida komissiota. Parlamentin niin sanotuista oma-aloitteisista mietinnöistä on syntynyt muun muassa direktiivi ilmiantajien suojelusta, direktiivi kansainvälisestä maakohtaisesta veroraportoinnista ja tällä hetkellä komissio tutkii tarkasti parlamentin esityksiä vastuullisen yritystoiminnan takaamisesta. Kaikki nämä säädöshankkeet todellakin heijastavat yleistä yhteiskunnallista keskustelua ja ovat syntyneet tarpeeseen, joihin Euroopan unioni on omiaan vastaamaan. Hyvät ystävät, EU:n tunnuslause on moninaisuudessaan yhtenäinen, ja tämä sopii kuvaamaan myös EU:n oikeusjärjestelmää. EU-lainsäädäntö ei voi olla voimassa yhdessä ja olla soveltamatta toisessa jäsenvaltiossa. EU-oikeuden yhtenäisyyden vaatimus on siten yksi koko EU:n kulmakivistä, se perusta, jota ilman koko EU:ta on vaikea kuvitella. Elvytyspaketti viritti Suomessakin vilkkaan keskustelun EU:n toimivallan ulkorajoista, siitä mitä EU voi, mitä se ei voi tehdä. Saksan perustuslakituomioistuimen ratkaisu koski Euroopan keskuspankin arvopaperien osto-ohjelmista tehtyjä päätöksiä, toisin sanoen EU:n talouspoliittista toimivaltaa. Ja yhdyn
Allan Roosasin arvion siitä, että Saksan perustuslakituomioistuimen ratkaisu on EU-lainsäädännön näkökulmasta kestämätön. Virallisella tasolla asiaa käsitellään nyt komission ja Saksan välisessä menettelyssä. Sen sijaan se, että Puolan ja Unkarin hallitukset todella asettuivat tukemaan Saksan perustuslakituomioistuimen ratkaisua, ei ole lainkaan yllättävää, sillä ne ovat jatkuvasti poikkiteloin EU:n kanssa. Yleensä vastalauseet eivät vain liity EU:n talouspolitiikkaan, vaan esimerkiksi oikeusvaltioperiaatteen sekä perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiseen. Puola ja Unkari ovat vaarallisella tiellä, jonka päässä ei näy mitään hyvää. Hyvät ystävät, unionin perusoikeuskirja oli tärkeä virstanpylväs matkalla talousliitosta kansalaisten oikeuksia korostavaksi yhteisöksi. Perusoikeuskirjasta tuli Lissabonin sopimuksen myötä oikeudellisesti velvoittava, mutta sen vaikutukset alkoivat jo aikaisemmin. Euroopan parlamentin puhemies, komission puheenjohtaja ja neuvoston silloinen puheenjohtaja, Portugalin pääministeri, sitoutuivat noudattamaan perusoikeuskirjaa parlamentin, komission ja neuvoston päätöksenteossa. Samoin EU-tuomioistuin viittasi perusoikeuskirjaan ratkaisussaan jo ennen kuin siitä tuli oikeudellisesti velvoittava. Olisi muuten kiinnostava kuulla pitkäaikaisen EU-tuomarimme näkemys siitä, tuleeko EU joskus vielä liittymään Euroopan ihmisoikeussopimukseen. Takanahan on moninaisia oikeudellisia kiistakysymyksiä muun muassa kahden eri tuomioistuimen suhteista. Ja olen ilahtunut siitä, että ulkoministeriö ja Helsingin yliopisto ovat nyt käynnistäneet oikeusvaltiokeskuksen. Näen suuria mahdollisuuksia olla tukena oikeusvaltion rakentamisessa osana EU:n ja Suomenkin ulkosuhteita. Ja tässä Pekka Hallbergin työ on ollut korvaamaton inspiraation lähde. Voi muuten väittää, että perustuslaillisuuden valvonta, tai siis perussopimuksien mukaisuus, saattaa EU:ssa olla jopa vahvemmissa kantimissa kuin Suomessa. Perinteisesti perustuslakivaliokunta on hoitanut tehtävänsä hyvin, mutta niin sote-lakien kuin elvytyspaketinkin yhteydessä on monella herännyt huoli perustuslakivaliokunnan politisoitumisesta ja siitä, onko valiokunnan toiminta varmasti poliittisesta tarkoituksenmukaisuusarvioinnista vapaa. En halua tässä nyt arvioida sen enempää perustuslakivaliokunnan toimintaa, mutta ainakin malli, jossa tehtävästä vastaa erillinen tuomioistuin, eikä lainsäätäjä itse itselleen, on rakenteellisesti selkeämpi. Olen kiinnittänyt huomiota korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Kari Kuusiniemen avaukseen siitä, että tuomioistuimien riippumattomuudesta pitäisi myös Suomessa tehdä selvitys. Hänen mukaansa Suomessa tuomioistuimien riippumattomuus on otettu itsestäänselvyytenä ja huomiomme on kiinnittynyt Unkariin ja Puolaan, jossa vallanpitäjien yritykset ovat muokanneet tuomioistuimia mieleisiksi. Mutta meillähän ei tietenkään voisi koskaan tapahtua mitään vastaavaa, vaan Kuusiniemen mukaan kyllä voisi, jos hallitus, oletan ehkä joku niistä tulevista, haluaisi muuttaa ylimpien oikeusasteiden tuomarien määrää tai eläkeikää. Siihen ei nimittäin tarvita perustuslain mukaista menettelyä. Tavallisella lainsäädännöllä se onnistuu Suomessakin. Sitten lopuksi, kun juhlaluennon pitäjämme ei ole varsinaisesti tässä yhteydessä halunnut vastata kysymykseen, onko EU riittävän vahva, esitän tästä kuitenkin pari huomiota lainsäätäjänä. EU:n tulevaisuuskonferenssi tällä hetkellä pohtii aivan keskeisiä kysymyksiä, joita ovat ilmastokriisi, luontokriisi, ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspolitiikan kriisi, tyyppiä missä EU oli, ja maahanmuuttoa, turvapaikkapolitiikkaa. Nähtäväksi jää, esittääkö tulevaisuuskonferenssi myös perustamissopimusmuutoksia. Sanoisin, että tämän alati muuttuvan valtioyhteisön, ellei peräti kehkeytyvän liittovaltion muodostavien jäsenvaltioiden tulisi tunnustaa, että juuri näihin haasteisiin vastaaminen edellyttäisi vahvempaa Euroopan unionia. Mutta ovatko jäsenvaltiot tähän valmiita? Varmaa on, että kansalaisten esityksissä tuossa konferenssissa sitä tullaan vaatimaan vahvempaa Eurooppaa maailmassa puolustamaan eurooppalaisia arvoja. Ja tietenkään, kuten Allan toteaa, EU:ssa ei ole läheskään kaikki hyvin, mutta onneksemme EU:n perustamissopimukseen on sisällytetty tuo muutosdynamiikka. Kiitos.
Hyvä yleisö. Nyt tässä tapahtumassa ollaan päästy siihen vaiheeseen, että on paneelikeskustelun vuoro. Yleisöllä on mahdollisuus esittää kysymyksiä panelisteille. Ja täällä edessä on kaksi mikrofonia, niin mikäli haluatte esittää kysymyksen, niin tulkaa vaan tänne eteen. Lisäksi striimin välityksellä tapahtumaa seuraavia. Te voitte esittää myös kysymyksiä. Minulla on täällä iPad, mihin ne päivittyvät. Ja tosi kiva huomata, että haastavia, kiinnostavia kysymyksiä onkin jo tullut. Kuten tässä luennon ja avauspuheenvuorojen aikana onkin mainittu, Allan, Heidi, Olli, kirjoitette tosissaan 2 vuosikymmentä sitten kirjan Minun Eurooppani, ja missä tosiaan esititte oman visionne, näkemyksenne Euroopan unionin tulevaisuudesta. Ihan ensiksi olisin kysynyt, mikä on teidän arvionne nyt? Onko EU lunastanut odotuksenne, joita teillä oli? Mikä on ehkä ollut suurin myönteinen ja ehkä kielteinen yllätys? Ja olisi tosi kiinnostavaa, jos Allan, sinä kommentoisit tätä juridisesta, Heidi ehkä poliittisesta ja Olli sitten talouden näkökulmasta. Allan, ole hyvä. Muistan tosin vähän hämärästi, mutta kuitenkin, että siinä oman artikkelini lopussa puhuin tarpeesta selventää, yksinkertaistaa EU:n perussopimuksia ja luoda jotenkin tämmöinen selkeämpi, yhtenäisempi järjestelmä. Mutta taisin viimeiseksi virkkeeksi siihen panna, että jäljet pelottavat. Ja siinä mielessä niin tämä tavallaan niin kuin pelko on kyllä toteutunut. Eli edelleen täytyy myöntää, että tämä EU:n perussopimusten muodostama kokonaisuus on varsin heterogeeninen. Ja niin kuin sanoin siinä alustuksessa, niin on hyvin paljon tämmöisiä yleisluonteisia lausekkeita, mutta sitten taas toisaalta erityisen paljon myös yksityiskohtia, paljon enemmän vielä kuin Suomen perustuslaissa. Että ihan näin niin kuin juristin silmin, niin siinä olisi kyllä toivomisen varaa. Ehkä tämä suunniteltu perustuslakisopimus olisi tuonut tiettyä parannusta tähän, mutta sehän ei, niin kuin hyvin tiedämme, toteutunut, vaan sen tilalle tuli sitten Lissabonin sopimus, ja sitä myötä sitten tämä tavallaan niin kuin sekavuus osittain edelleen säilyy. Kyllä sitten niin kuin positiivisella puolella, se on täysin henkilökohtainen fundeeraus, niin pidän kyllä siitä, että EU:n toimiala on laajentunut nimenomaan vain niin kuin taloudesta ja talouspolitiikasta, että siitä on tullut poliittisempi ja siihen on tullut mukaan myös perusoikeudet ja monet muut niin sanotut pehmeät asiat, vaikka ei ne nyt aina niin pehmeitä ole. Ehkä tämä riittää. Kiitos. Heidi. Kyllä mä yhdyn tähän, että tämä Euroopan yhteisöjen muuttuminen ikään kuin talousyhteisöstä poliittiseksi yhteisöksi on se iso linja, jota täysin on voinut tukea. Ja siihen tietysti liittyy se, että ei voida ajatella, että markkinat ratkaisivat kaikki ongelmat. Näin ei ole, vaan on nähty se, että se vaatii sitten, markkinat vaativat ohjausta. Ja tämä on mun mielestä varsin moderni näkemys. Tänä päivänä tätä toteutetaan monella tavalla. Esimerkiksi se, että EU valmistelee lainsäädäntöä, joka velvoittaa yritykset, siis yksityiset yrityksetkin, tekemään selkoa siitä, miten ne kohtelevat ihmisiä ja ympäristöä myöskin kaukomaissa toimiessaan. Ja tämän tyyppistä kehitystä olen ollut koko ajan edistämässä. Samoin myös tämä, ikään kuin tämä perusoikeuskirjan tuleminen niin vahvasti mukaan Euroopan unionin perustamissopimukseen, niin minusta se on ollut välttämätön edellytys. Pettymyksen puolella on se, että Euroopan unioni ehkä itsekin on sitten ollut vähän ruokkimassa ja synnyttämässä tahtoin ja tahtomattaan sellaista
katteetonta epäluuloa ja epäilystä. Siis korostan sitä, mitä Allan sanoi, että EU:ssa ei kaikki ole läheskään hyvin, ja kriittinen keskustelu siitä on, niin kuin Olli mainitsi, että käytiin kriittistä Euroopan unionin ja Euroopan yhteisökeskustelua jo 80-luvulla, niin se on ehdottomasti välttämätöntä, mutta se, että ikään kuin edelleen jäsenvaltioissa mielellään näytetään, että ongelmat lähtevät Brysselistä, vaikka ollaan oltu niitä yhdessä siellä ratkaisemassa, niin tämä on minusta se pettymys, joka ruokkii sit kansallismielistä populismia. Ja sen kansallismielisen populismin torjumiseksi mä näen erittäin nyt positiivisena sen, että niinku oikeusvaltiopainotus on vahvistunut. Ja niin kuin sanoin, tämä Suomen oikeusvaltiokeskus ulkoministeriön ja Helsingin yliopiston yhteyteen, niin tämä on minusta mainio avaus niin kuin myös EU:n ulkosuhteisiin. Muuten Allan, sinulla oli kiinnostava havainto siitä, että vaikka EU:lla ja Euroopan unionin tuomioistuimilla ei ole niin kuin toimivaltaa näihin YUTP, yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksiin, niin kuitenkaan tämä ei päde laajemmin ulkosuhteisiin. Ja kun itse olit komission niin kuin mielestä niin kuin ulkosuhteiden oikeudellisista kysymyksistä vastaava, eräänlainen pääjuristi silloin 90-luvulla, niin haluaisin tietää, onko sinun näkemyksesi siitä EU:n roolista niin kuin ulkosuhteissa ja sen oikeudellisista kysymyksistä, niin onko niissä tullut yllätyksiä ja mitä tällä hetkellä pidät tärkeänä? Siis mä korostan, että tämä Allanin luento on niin rikas ja monitahoinen, että sieltä löytää niin kuin monia kysymyksiä, ja aivan tarkoituksella ja viisaasti jätin Ollille tämän talouspuolen. Olli on muuten kirjoittanut mainion kirjan näistä kokemuksistaan Kreikan velkakriisin hoitamisesta. Suosittelen lämpimästi. On. Ole hyvä. Vaikka sekä puheenjohtaja että Heidi yrittävät lokeroida mua tuonne talouden laatikkoon, niin kieltäydyn tässä paneelissa siitä ainakin täysin tekemästä niin. Eli kun Euroopan unionia tarkastelee, niin Euroopan unionin ymmärtämisessä ja tulkitsemisessa on tärkeää nähdä ensinnäkin politiikan ja talouden vuorovaikutus ja totta kai se oikeudellinen perusta, mihin EU rakentuu. Ja sen takia on vaikea lähteä tavallaan liikaa pilkkomaan, eikä kannata lähteä liikaa pilkkomaan Euroopan unionia. Jos katsoo, että kun kysyt, että mitkä on suurimmat pettymykset ja ehkä saavutuksetkin, niin jos lyhyesti vastaan tähän, niin suurin pettymys varmasti on se, että Euroopan unionin yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka ei ole kehittynyt vahvemmaksi niin, että Euroopan unioni pystyisi tekemään enemmän yhdessä jäsenvaltioiden kanssa sekä jäsenvaltioiden että kansalaisten turvallisuuden vahvistamiseksi. Ja tämä näkyy nyt tällä hetkellä tietysti Afganistanin tilanteessa, joka heijastuu sekä turvallisuus- että turvapaikkapolitiikkaa, niin sen seurauksia pitää tarkkaan harkita ja pohtia, arvioida. Tämä on inhimillisesti ja myöskin kansainvälispoliittisesti äärimmäisen surullinen tilanne. Euroopan unioni on loistanut poissaolollaan nyt tässä Kabulin lentokentällä tai Afganistanin tilanteessa. Mikä on perimmäinen syy? Perimmäinen syy on pitkälti se, että yhteen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on institutionaalisesti heikko, eivätkä jäsenvaltiot ole antaneet Euroopan unionille sellaisia välineitä vuosien tai vuosikymmenten mittaan, joilla se voisi tähän tilanteeseen vastata. Se on realiteetti tällä hetkellä, mutta niin kuin Allan ja Heidi totesivat, realiteetteja voidaan muuttaa, ja sen takia tästä kriisistä pitää ottaa oppia ja lähteä miettimään sitä, millä tavalla tätä yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tullaan vahvistamaan. Saavutuksia, jos miettii, niin kyllä mielestäni tuon kirjan julkistamisen jälkeen yksi merkittäviä saavutuksia tälle funktionaalistiselle Euroopan unionille on se, että me on kyetty Euroopassa tekemään hyvin merkittäviä päätöksiä energia- ja ilmastopolitiikasta ja ylipäänsä ympäristön kestävyyden näkökulmasta, jossa näkyy myös se, että Euroopan parlamentin rooli on vahva ja merkittävä. Olin silloin komissaarina, suomalaisena EU-komissaarina, kun tehtiin päätökset ensimmäisestä energia- ja ilmastopaketista vuonna 2008, joka avasi tietä
haaveilin vähän myöskin energiakomissaarin tehtävistä toiselle kaudelle, koska se on nimenomaan ilmasto- ja ympäristöpolitiikan kannalta aivan ratkaiseva komissaaritehtävä. Päädyin vähän muualle, mutta olin mukana vuoden 2013 pakettia tekemässä, ja kyllähän Euroopan unioni on tämän lainsäädännön ansiosta edelläkävijä maailmassa, ja jotta ilmastonmuutokseen löydetään ratkaisuja toivottavasti nopeammin kuin hitaammin, niin tarvitaan sekä Yhdysvallat että Kiina tähän vahvasti näihin talkoisiin mukaan. Kiitos. Tähän yhteiseen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Heidi esitti siitä Allanille kysymyksen, mutta lisäksi meillä on tullut yleisökysymys kaikille panelisteille. Tämä on suunnattu. Tuija kysyy, millaisin mekanismein, lainsäädännöllisin, poliittisin tai niin edelleen, EU:n yhteistä turvallisuus, ulko- ja turvallisuuspoliittisia käytäntöjä pitäisi teidän mielestä kehittää, jotta peräänkuulutettua vahvuutta löytyisi tulevaisuudessa enemmän. Jos tätä haluatte kommentoida, ja Allan, ole hyvä. Joo, todella Heidian kanssa kyseli minulta tätä, miten näen ne ulkosuhteiden kehityksen ja sitten erityisesti ehkä juuri tämän ulko- ja turvallisuuspolitiikan puolella. Tämä on ehkä juristin kommentti, mutta mä luulen kyllä, että se vastaa aika pitkälle realiteetteja, että tässä on hyvin paljon toisaalta niin kuin oikeuden ja instituutioiden ja politiikan välisestä vuorovaikutuksesta. Ja se ei ole sattuma mitenkään, että EU kuitenkin on suhteellisen vahva, tai sanotaan nyt ainakin jollain tavalla onnistunut kauppapolitiikan puolella, koska siinä on kyse EUn yksinomaisesta toimivallasta, siinä on määräenemmistöpäätökset neuvostossa, ja komissiolla on aika vahva, ja myös Euroopan parlamentilla nykyään on vahva rooli. Siellä se toimii. Ja sitten mitä enemmän me menemme tämmöisen niin kuin hallitusten välisiin ratkaisuihin ja instituutioihin ja erityisesti tähän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, joka on hyvin paljon neuvoston ja Eurooppa-neuvoston käsissä ja jossa normaalisti vaaditaan yksimielisyyttä päätöksenteossa, niin siinä niin kuin väistämättä silloin se päätöksenteko ei ole tehokasta. Ja se liittyy tietysti siihen, mihin Olli myös viittasi, että jäsenvaltiot eivät ole halunneet, tai siis juhlapuheissa he kyllä haluavat vahvistaa tätä ulkopolitiikkaa, mutta käytännössä ei, koska ne eivät ole valmiita edes osittain antamalle niin kuin EUlle tämmöistä suhteellisen itsenäistä roolia. Eli mikä lääkkeeksi on juuri näiden oikeusnormien ja instituutioita koskevien normien niin kuin rukkaaminen, mutta se on tietysti helpommin sanottu kuin tehty. Mä ymmärrän erittäin hyvin, että jäsenvaltiot ovat tottuneet siihen, että heillä on oma, jokaisella jäsenmaalla on oma itsenäinen ulkopolitiikka, niin se voi olla hyvinkin vastenmielistä sitten käytännössä tämä ajatus, että ei nyt ole ihan niin itsenäinen enää, että ei tämä on hyvin, hyvin hankala ala, mutta kuvittelisin kyllä ja ymmärsin Heidin puheet kanssa niin kuin siihen suuntaan, että ei ole mitenkään, tämä tilanne nyt ei ole mitenkään täysin toivoton ja ettei voida laskea tai sulkea pois, etteikö tulevaisuuskonferenssin yhteydessä tai muutoin niin päästä jollain tavalla eteenpäin ainakin siinä, että joitakin päätöksiä saadaan tämmöisen niin kuin määräenemmistö päätöksenteon piiriin. Kiitos, Alan. Heidi. Komissio on tehnyt ehdotuksia siitä, että tietyissä ulko- ja turvallisuuspolitiikan päätöksissä siirryttäisiin määräenemmistöpäätöksiin. Ja mä nyt en ihan ole seurannut sitä, että mun käsittääkseni nämä ei ole mennyt sitten neuvostossa eli jäsenvaltioiden keskuudessa eteenpäin ihan siis sanotaanko ymmärrettävistä, joskaan ei mielestäni hyväksyttävästä syystä. Eli tämä yksimielisyysvaatimus on tässä tietysti nyt niin kuin iso kanto kaskessa. Mutta sitten kyllä mä ajattelen niin, että ikään kuin tämmöinen akuutti kriisi, jonka keskellä nyt ollaan Afganistanin
asiassa ja jolla tulee olemaan niin kuin valtaisia geopoliittisia, suorastaan niin kuin mullistavia vaikutuksia varmasti. Tietysti voi olla, että tässä nyt niin kuin yliarvioi niitä, mutta näin nyt siltä näyttää. Niin, kun voin kuvitella, että semmoista poliittista tahtoa ja ehkä tämmöistä niin kuin kansalaistukea tällaisten isompien muutosten läpiviemiseksi, jopa sit perustamissopimuksia muuttamalla voisi syntyä. Et ehkä jäsenvaltiossa kuitenkin tunnetaan niin kuin myöskin semmoista turhaa niin kuin ujoutta ja pelkoa kansalaisten edessä. Et se on ehkä se EU-päätöksenteon yksi suuri ongelma, että sitä poliittista tahtoa ei sitten löydy, vaikka niitä toimintakehyksiä ja puitteita olisi. Et näin on mielestäni myös niin kuin joissakin näissä yhteisen turvallisuus- ja puolustuspolitiikan mekanismeissa, että niitä ei kaikkia suinkaan ole käytetty. Eli ensinnäkin niin kuin ne olemassa olevat mahdollisuudet pitäisi ottaa käyttöön. Mutta sitten tuo kansainvälinen kauppapolitiikka on minusta mainio esimerkki siitä, että kun se Lissabonin sopimuksella myöskin tuli siis tämä määräys, että Euroopan parlamentilla on oikeus hyväksyä ja hylätä kansainvälisiä sopimuksia, niin tähän itse asiassa niin kuin lisäsi myös kansainvälisen kauppapolitiikan avoimuutta huomattavasti, ja se helpotti sitä, että tämmöisiä kansalaisimpulsseja alkoi tulla keskusteluun, jotka tällä hetkellä on tosi vahvoja ja jotka komissio on ottanut hyvin vakavasti ja osa jäsenmaista myöskin siinä, että meidän pitää löytää keinoja niin kuin yhdistää kauppapolitiikka ja kestävä kehitys. Että vähän tämä, mihin Olli viittaa, niin musta niin kuin asiat on mennyt niin kuin hienosti eteenpäin. Ja kyllä mä väitän, että Euroopan parlamentin rooli tässä niin kuin tämän ikään kuin tämän asetelman muuttamisen, kysymyksen asettelun avaamisessa on ollut ihan keskeinen. Ja huomasin, että pari ulkopoliittisen instituutin tutkijaa, joista yksi on ollut keskeinen kauppapoliittinen virkamies Katajanokalla, niin kirjoitti tässä keväällä, että Suomella taitaa olla aika niin kuin vanha tämä kauppapoliittinen linjaus, että sitä pitäisi ehdottomasti tarkistaa. Että varmaan Matti Anttonen voi korjata, mutta muistan, että siinä sanottiin, että se on vuodelta 2005. Ehkä se ei ollut näin vanha, mutta vanha kuitenkin. Eli jotenkin kyllä tässä niin kuin tämä koko kansainvälisen politiikan, niin kuin nämä, pitää löytää keinoja yhdistää erilaisia politiikkalohkoja myös kauppapolitiikkaan. Myös ilmastokysymys on ihan olennainen siinä. Kiitos. Olli. Pitkälti samansuuntaisia ajatuksia kuin kollegoilla. Ehkä pari näkökohtaa. Tässä on ainakin kaksi tasoa nähtävissä. On yksi taso, joka on oikeudellinen ja institutionaalinen, ja toinen taso, joka taas liittyy ehkä enemmän sitten reaalimaailman keskinäisriippuvuuteen EU:n jäsenmaiden kesken ja keskinäiseen käytännön yhteistyöhön. Ja molemmat on tärkeitä. Eli meidän pitää pystyä tässä mielessä etenemään kahdella rinnakkaisella raiteella. Ja jos näitä vähän pohdiskelee, niin muistan, kun laajentumiskomissaarina käytännössä työskentelin 5 vuotta Euroopan unionin ulkopolitiikan parissa Länsi-Balkanilla. Länsi-Balkanin kanssa silloin, kun Länsi-Balkanin tilanne oli vielä kireämpi ja pyrimme sitä pasifoimaan, pyrimme sitä rauhoittamaan 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen toisella puoliskolla. Ja oikeastaan, kun mietitään Euroopan unionin saldoa viimeisten vuosikymmenten osalta, niin vaikka tuo Jugoslavian sodan alkuvaihe ei ollut kunniaksi Euroopan unionille, niin sen jälkihoito on kyllä onnistunut suhteellisen hyvin, ainakin niin, että on kyetty estämään uudet sodat ja konfliktit tuolla alueella, vaikka on edelleenkin paljon tekemistä Balkanilla. Mä näin siinä tehtävässä, että miten hankala välillä on yksimielisyysvaatimuksesta johtuen löytää sellaista yhteistä linjaa Euroopan unionissa, joka ei olisi panttivanki jonkin yksittäisen maan näkökulmasta. Otan nyt vaikka yhden esimerkin. Pohjois-Makedonia-nimikysymys oli yhden jäsenvaltion, voin sen mainitakin, Kreikan tasavallan panttivankina vuosikymmeniä. Mä opettelin laajentumiskomissaarina ääntämään tuon maan nimen, joka on aika pitkä, niin sillä tavalla, että se oli jotenkin mielekkäästi tehtävissä aina pressikonferensseissa ja muualla. Se meni jotenkin niin, että The Former Yugoslav Republic of Macedonia.
Se oli nimeltään siis The Former Yugoslav Republic of Macedonia, eli FYROM. Tämä vain yhtenä esimerkkinä. Toisaalta silloin, kun komissiolla oli vahvempi rooli esimerkiksi laajentumisneuvottelujen yksittäisten kysymysten esittelyssä, esitysten tekemisessä, niin me kyettiin tekemään linjakasta politiikkaa. Esimerkiksi kun ryhdyttiin ottamaan vakavasti Haagin sotarikostuomioistuimen kanssa tehtävä yhteistyö ja vaadittiin jäsenehdokkailta sitoutumista siihen. Silloin kun tuli laajentumiskomissaariksi, se ei ollut vielä EU:n linja. Muistan hyvin 2005, kun käsiteltiin Kroatian jäsenyyshakemusta ensimmäistä kertaa ja sitten muiden Serbian ja muiden, niin kun otin tässä tiukan kannan, niin oli aika lähellä, ettei ulkoministerit heittäneet mua neuvostosta ulos kokouksesta. Silloin oli 24 ihmistä pääsyyttäjä Karel Pontten listalla. Vuonna 2010 oli nolla, mukaan lukien Ratko Mladic ja Radovan Karadžić olivat Haagin tuomioistuimen vankilassa. Eli tämä kertoo siitä, että tietyillä instrumenteilla Euroopan unioni pystyy tekemään vaikuttavaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, mitä se tuolloin Balkanilla oli. Kiitos Olli. Otetaan yleisökysymys. Täällä oli toive. Joo, tähän ole hyvä, niin kuuluu striimin yli kanssa. Hannele Raikkonen, Tampere-Pirkanmaan EU-yhteisjohtaja. Kiitos kaikille erinomaisesta pohdinnasta ja keskustelusta. Tämä on vähän tällainen jossittelukysymys. En tiedä, haluaako kukaan siihen itse asiassa vastannut. Toivottavasti joku. Yritetään. Liittyen nyt tähän EU:n, sanotaan nyt tähän elvytyspakettiin, eli viime vuonna Eurooppa-neuvostossa päätettyin 750 miljardin euron Next Generation EU-pakettiin. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin sehän on sen jälkeen sitten niin sanotusti raha jaettu sitten per jäsenmaa, ja jokainen jäsenmaa on tehnyt tällaisen erillisen oman elpymis- ja palautumissuunnitelmapakettiinsa. Mun kysymys on enemmän just siitä, että oliko tämä nyt oikea ratkaisu tehdä niin kuin tällaiset irralliset kansalliset paketit, vai olisiko ollut järkevämpää tehdä sitten niin kuin yhtenäisempää elvytystä, isompi kokonaisuus. Kiitos. Erinomainen kysymys, eikä ollenkaan jossittelukysymys. Kuka tähän haluaisi vastata? Tähän menee nyt talouden laatikkoon. Tämä taitaa mennä. Ole hyvä, Olli. Out of the box. Tämä on tärkeä kysymys ja sitä kannattaa kyllä miettiä. Itse asiassa, jos katsoo Euroopan unionin budjettia, 7-vuotinen rahoituskehys ja sen alla sitä on tietysti vuosittaiset budjetit, niin siitä aika merkittävä osa on yhteisöllistä. Esimerkiksi tutkimusmäärärahat, horisontti ja monet muut tutkimusohjelmat on pääsääntöisesti koko Euroopan kattava, joita ei ole suoraan jyvitetty eri jäsenvaltioille, kun taas sitten esimerkiksi aluekehitysrahat tai monet muut on, niin kuin hyvin tiedät Hannele. Eli olisi voinut ehkä harkita tämän kaltaista yhdistelmää. Toisaalta mä ymmärrän sitä, että kun jäsenvaltiot tekivät vaikean päätöksen, niin heillä piti olla tietoa siitä, että millä tavalla tämä raha jakautuu. Ja sanoisin, että tässä lopputulos tulee olemaan todennäköisesti aika samankaltainen, eli kaikissa jäsenvaltioissa painopiste on digitaalisessa ja vihreässä siirtymässä ja siihen liittyvässä osaamisessa, innovaatiotoiminnassa. Hyvä niin. Ja mitä olen komissio-ihmisten kanssa keskustellut vanhojen kollegoiden kanssa, niin he ovat olleet käsittääkseni rehellisesti, myönteisesti yllättyneitä siitä, että nämä jäsenvaltioiden kestävän kasvun ohjelmat on pääsääntöisesti nimenomaan suunnattu niihin oikeisiin tarkoituksiin. Mutta jatkossa varmaankin kannattaa rakentaa tällaista yhdistelmää, jossa on merkittävä osa yhteisöllistä, pelkästään hakemusten paremmuuden perusteella määrittyvää, mikä sopii tieteeseen tutkimukseen, ja sitten toisaalta tietty osa jäsenvaltiokohtaista, että jäsenvaltiot voivat tietää, miten rahat jaetaan. Tämän seuraavan kysymyksen mä osoittaisin ensisijaisesti Allanille, ja tämä on vähän tällainen heitto, että joku voisi väittää, että Suomeen on vähän muodostumassa tämmöinen varjosenaatti,
Tällä mä viittaan siihen, mitä Heidikin kommenttipuheenvuorossaan sanoi, että tosissaan meillä perustuslakivaliokunta viime keväänä sai todella säpinää tähän EU-keskusteluun, kun elvytyspaketin hyväksyminen edellyttää eduskunnassa 2/3 enemmistöä. Näinhän se perustuslakivaliokunta päätti. Niin mikä on sun näkemys tästä tämmöisestä kehityksestä? Niin, Heidi on puhuu tuossa kommenttipuheenvuorossaan perustuslakivaliokunnan politisoitumisesta, joka on kyllä ollut havaittavissa. Mä olen ihan samaa mieltä Heidin kanssa, että no yleisesti ottaen perustuslakivaliokunnan rooli kyllä ollut Suomessa ihan positiivinen, ottaa myös huomioon, että tavallaan sitten muita kontrollijärjestelmiä ei ollut. Ennen uutta perustuslakia, vuoden 2000 perustuslakia, niin katsottiin jopa, että tuomioistuimet eivät saaneet tutkia lakien perustuslain mukaisesta ollenkaan. Nyt ei ollut muuta kuin sitten eduskunnan perustuslakivaliokunta. Mutta nimenomaan tässä elpymispaketti keskustelussa kyllä tuli ainakin meikäläisen mieleen, että siinä kyllä ainakin selvästi, tai sehän on ihan julkinen totuus, että siinä äänestettiin ihan täysin niin kuin puoluerajojen mukaan, että tietyn puolueen kaikki edustajat äänestivät samalla tavalla, eikä se tuskin nyt oli ihan niin kuin sattumaa, vaan ja ehkä myös tässä niin sanotussa Haavisto-jupakassa niin oli havaittavissa kyllä niin kuin, että siinä oli aika voimakkaasti tällainen poliittissävyinen pikemminkin kuin juridinen keskustelu. Erityisesti jos on kyse EU:n päätöksistä ja EU:n toimenpiteistä, tässä tapauksessa esimerkiksi elvytyspaketti, niin uskallan kyllä omana mielipiteenä sanoa, että eduskunnan perustuslakivaliokunnan pitäisi olla hieman niin kuin varovainen siinä, jos se ottaa kantaa, varsinkin jos se ottaa kantaa ennen kuin edes kaikki päätökset ovat selvillä, niin kuin tapahtui silloin kesällä 2020. Koska siinä helposti voi käydä niin, jos menee kovin pitkälle, että tulee lähelle sitä, mitä Saksan perustuslakituomioistuin on puuhastellut. Eli se, että kuvitellaan, että niin kuin yhdessä maassa voidaan ottaa ihan itsenäisesti omat tulkinnat siitä, että onko se, mitä EU tekee tai ei tee, niin oikein. Niin kuin mä sanon, niin ei ne EU-tasolla olevat toimijat, niin kuin EU-tuomioistuimen tuomarit tai komission virkamiehet, ei ne määritelmällisesti ole sen viisaampia, mutta siinä on vaan ihan yksinkertainen totuus se, että kun on 27 jäsenmaata, niin ei voi olla niin, että jokaisessa jäsenmaassa tulee niin kuin erilaisia ratkaisuja. Aivan. Olli, vähän samanlainen näytelmähän käytiin tosissaan, niin kuin Allankin tässä sanoi, niin kun se Saksan perustuslakituomioistuin alko ohjaamaan ja veti EKP-neuvoston mukaan ottamalla kantaa siihen tosissaan, että ylittikö EKP-valtiolainen osto-ohjelma sen toimivallan, rikkoiko se valtioiden rahoitusten vastaista kieltoa. Voitko sä hiukan kertoa meille, että millaista keskustelua te siellä EKP-neuvostossa kävitte? Voin sitä yrittää kuvata, kun se on nyt osittain historiaa. Eli kun tästä tuli tieto, niin päätimme sitten asiasta keskustella seuraavassa epävirallisessa kokouksessa, jota me pidämme säännöllisesti, ollaan normikokousten yhteydessä, ja kävimme tästä kaikessa rauhassa eurooppalaisella rauhallisuudella keskustelun ja päädyimme yhteisesti siihen, että asetelma on sikäli hyvin selkeä, että Euroopan unionin päätöksiä ja niiden instituutioiden toimintaa valvoo nimenomaan Euroopan tuomioistuin, ei mikään yksittäinen kansallinen tuomioistuin. Pidimme tätä erittäin tärkeänä juuri niistä syistä, joita Alan Ruusas omassa luennossaan kuvasi. Eli ennen kaikkea sen takia, että
Euroopan unionin oikeuskäytännön ja EU:n perussopimusten tulkinnan tulee olla yhdenmukaista ja sen tulee tapahtua, kun puhutaan EU-instituutioista ja EU-oikeudesta, niin sen tulee tapahtua nimenomaan Euroopan tuomioistuimen toimesta. Toinen tärkeä seikka on nimenomaan yhdenvertaisuusperiaate, eli ei voida antaa edes suurimmalle jäsenvaltiolle sen perustuslakituomioistuimelle oikeutta tulkita koko unionin ja kaikkien jäsenvaltioiden puolesta Euroopan unionin perussopimuksia ja sen oikeuskäytäntöä. Tämän mukaisesti toimimme noudatamme ja toimimme sen mukaisesti, mitä Euroopan tuomioistuin on asiasta päättänyt. Sinänsä monet kysymykset, mitkä Saksan perustuslakituomioistuin nosti esiin, ovat varmasti keskustelemisen arvoisia. Ei siinä mitään, mutta esimerkiksi suhteellisuusperiaate, joka oli keskeinen osa sitä, se on osa Euroopan keskuspankin neuvoston harkintaa aina kun tehdään päätöksiä rahapolitiikasta ja siihen liittyen esimerkiksi näistä arvopaperien osto-ohjelmista, mihin tämä tuomioistuin kiinnitti huomiota. Heidi, ole hyvä. Minusta ihan lyhyesti tämä oikeudellinen arvio on minusta niin kuin päivän selvä, että juuri näin, että ei suurenkaan jäsenvaltion kansallinen ylin tuomioistuin voi mennä arvioimaan näiden EU-päätösten EU-oikeuden mukaisuutta, mutta siinä kuitenkin se ikään kuin se asiahan on se, että tätä kautta voisi syntyä keskustelu siitä, että kuinka paljon tämmöistä kriisinhoitoa ja hallintaa voidaan niin kuin sälyttää EKP:n vastuulle. Et kysymys taas siitä niin kuin EU:n yhteisestä finanssipolitiikasta niin kuin on ihan relevantti kysymys, että mä itse katson, että kun meillä on yhteinen valuutta, ja täällä kysytään, että olisiko Suomi pärjännyt kriisistä paremmin omalla valuutalla, markka, en tiedä ihan tarkkaan mistä kriisistä puhutaan, mutta varmaan 2009 kriisistä ehkä, niin ei varmaan olisi, mutta siis se, että kun on sanottu A, niin usein sitten joudutaan sanomaan B, eli tavallaan tämä yhteinen finanssipolitiikka tai sen ainakin sen vahvistaminen on mun mielestä kyllä sitten johtopäätös siitä, että ollaan yhteisessä valuutassa, ja se on tärkeä kysymys, joka on poliittinen kysymys. Aivan, kiitos. Otetaan vielä yksi yleisökysymys täältä kaupunginteatterin lämpiöstä. Ole hyvä. Kansalainen Blum. Viime viikon seminaarissa kansalaiskeskustelua vaativat erityisesti komissaarit Katainen ja Liikanen. Joten hienoa. Joo, Anders Blum. Turun yliopiston eduskuntatutkimuksen keskus ja olen tämän Eurooppa-foorumin järjestävä yhdistyksen puheenjohtaja. Rohkenen mennä vähän toiselle alueelle. Eilen tällä samalla lavalla avajaispuheenvuorossaan yliopistojen rehtorit kertoivat siitä, että Turussa on tarkoitus yliopistojen puitteissa järjestää tällainen Euroopan unionin virkamieskilpailuun osallistumista tukeva maisteriohjelma, joka on itse asiassa hyvin merkittävä ponnistus Turun korkeakouluissa, josta nyt esimerkiksi Alla Ruusas on yksi esimerkki. Mitä ajatuksia tämä idea, jonka taustalla on tietenkin se, että suomalaiset menestyvät Euroopan unionin virkamiesten kilpailussa. Te olette kaikki tehneet omalla tavallanne politiikassa, hallinnossa, oikeuslaitoksessa, pankissa uraa ja nähneet tämän kaiken. Niin mitä ajatuksia tämä herättää nyt, kun tämä ohjelma on lähtökuopissa? Mitä havaintoja, neuvoja te voitte antaa? Ei nyt tarvitse pitkää tuota, mutta niin kuin eräskin entinen komissaari sanoi, että mitkä on ne kolme pointtia, mitä Turussa pitäisi ottaa huomioon. Kiitos. Ja sitten kiitoksia Suomen Pankille tämän luentosarjan perustamisesta ja järjestämisestä. Kiitos kovasti. Nopeat pointit. Meillä valitettavasti aika alkaa loppua. Otetaanko yksi pointti panelisti? Olli, aloitatko sinä? Kiitoksia Antsulle, että otit tämän esiin. Ja tämä on mielestäni erinomainen ja Suomen kannalta äärimmäisen tarpeellinen ohjelma, joka käynnistyy täällä Turun yliopistojen toimesta. Ja me tiedämme, että tällä hetkellä valitettavasti suomalaisilla
on ikään kuin, tai suomalaisia on vähemmän EU-instituutioissa, komissiossa ja neuvostossa ja parlamentissa töissä kuin mitä luontevasti voisi olla. Ja se ei varmastikaan johdu siitä, että mekö olisi yhtä päteviä kuin muut, mutta emme välttämättä ole niin aktiivisesti suuntautuneet harrastusten puolesta tähän tämän tyyppisiin tehtäviin. Ja sen takia tähän on vahva tarve ja mielellään Suomen Pankkikin osaltaan toimii yhteistyössä tämän ohjelman kanssa. Yhden näkökohdan tuon vaan tässä esiin, ja se on se, minkä sanoin alkuun jo. Ja tämä liittyy tavallaan tutkimukselliseen tieteenalakeskusteluun. Sitten on tärkeää, että ei liikaa lokeroida, ja esimerkiksi kansainvälisen talouden saralla otettaisiin tällainen international political economy, kansainvälisen politiikan taloustieteen näkökulma, joka näkee politiikan ja talouden vuorovaikutuksen ja totta kai oikeudellisen perustan kokonaisuuden. Ehkä tämä puheenvuoro tuli osittain siitä johtuen, että oma väitöskirjani on nimenomaan tältä alueelta. Heidi. Mun pointti on se, että niin kuin itse asiassa 1 ja 2. Myös Euroopan parlamentissa on havaittu se, että siellä ikään kuin suomalaiset virkamiehet ovat ehtyvä luonnonvara. Et se sukupolvi, joka lähti sinne jo 90-luvun puolivälin jälkeen, nämä pioneerit, niin ne alkaa tässä niin kuin seuraavan ehkä 7-8 vuoden sisällä jäädä eläkkeelle. Ja tämä on aito ongelma myös parlamentissa. Mutta mun varsinainen pointti on se, että mä huomaan hirveän usein, kun mä keskustelen ja käyn niin kuin antoisia keskusteluja monen alan EU-tutkijoiden kanssa, että ikään kuin tutkitaan sitä karttaa, että EU ymmärretään kartalla hyvin, mutta sitten ei ymmärretä maastoa, miten se toimii siellä maastossa. Ja tämä on ehkä se, minkä takia mä ajattelen, että niin kuin vuorovaikutus sitten eri instituutioissa toimineiden henkilöiden, kuten Olli Rehnin ja Allan Ruusasin kanssa, olisi todella niin kuin tärkeää ikään kuin kertoa tosi elämän tarinoita siitä, miten EU oikeasti toimii. Eikä tässä nyt ole kysymistään salaisuuksien paljastamisesta, vaan siitä, että mikä on niin kuin se... Miten tämmöiset epäviralliset ja viralliset päätöksentekokuviot niin kuin liittyvät yhteen ja mikä ratkaisee ja mistä impulssit tulee? Esimerkiksi just tämä mainio havainto, että ei ne lakiesitykset sieltä niin kuin komission virkamiesten päästä tule, vaan ne tulee jostain elävästä elämästä aika usein ainakin. Kiitos. Päätöksellä tämä oli järjettävä uutinen. Varmaankin totta. Alan, saat sanoa. Paneelin viimeiset sanat. Sen lisäksi, mitä tässä on tullut esille, niin ihan tämmöinen henkilökohtainen muistelo. Kun siirryn komission palvelukseen 95, niin joudun alkuaikoina aika moneen tämmöisen paneelin, jotka sitten päätti, kuka Suomesta pääsee komission virkoihin. Ja se oli kyllä aika silmiinpistävää, että osa näistä suomalaisista kandidaateista, kun niitä kysyttiin, niin vastasi kyllä tai ei. Ja siinä kaikki. Ja vaikka mä kuin yritin mun kollegoille näissä paneeleissa sanoa, että on hirveän pätevä tyyppi, niin sanoin, että voi se olla Suomessa, mutta ei se tule komissiossa pärjäämään, jos ei se pysty puhumaan. Et siis ne haastattelutilanteet on aika keskeisiä, ehkä yllättävän keskeisiä. Ja siinä mielessä kaikkien näiden hyvien asioiden lisäksi, mitä tässä tuli esille, niin kyllä tämäkin todellisuus pitää niin kuin tuoda esille. Näihin vihjeisiin vinkkeihin on hyvä lopettaa tämä paneeli. Allan Ruusas, Heidi Hautala, Suomen Pankin puolesta lämpimät kiitokset, että olette osallistuneet tähän tapahtumaan. Todella mielenkiintoisia ajatuksia herättäviä puheenvuoroja.